Otso Martikainen, onnea ensimmäistä kertaa maajoukkueen mukana. Kerro vähän tunnelmia, minkälaista on ollut? Mahtavaa totta kai, että pääsee näkemään ja tuntee, mitä noi huippuja tekee. Ja onhan se ihan loistavaa olla mukana tässä tiimissä. Kyllä. Pääsit tänään ottamaan jo ensituntumaa tänne Espoon Metroareena-kenttään. Minkälainen kenttä on kyseessä? Aika nopea kenttä, matala pomppu. Kyllä mä tykkään tosi paljon. Otto Virtasen kanssa treenasit tuossa aamupäivällä. Joo. Kerro vähän siitä. Ihan perus sopeudettiin kenttään ja vähän pisteitä ja syöttöä. Oot sä jo nyt pystynyt imemään jotain oppia? Kerro vähän, onko tempo erilaista, mihin sä oot tottunut kenties? Totta kai, ja laatu. Laatu on parempaa ja tempo vähän kovempaa. Ja semmoista. Joo. Miten sun kausi jatkuu tästä maaotteluiden jälkeen? Treenin viikko ja sitten paljon kisoja. ITF. Junioreita alle 18. Minne päin maailmaa oot lähdössä? Latviaa ja Istanbulia ja kaiken näköistä. No niin, hei, tsemppii. Kiitos.